tapauksessa. KEPA on yli 300 kansalaisjärjestön kattojärjestönä ja globaalin kehityskysymyksessä asiantuntijajärjestönä. Tänään kansalaisjärjestöt osallistuvat globaalin solidaarisuuden blogin ja sanoivat ei köyhimmiltä. Suomen World Vision -ohjelma-alueella 30 000 lasta jää alipainoiseksi. 80 000 Palastakaa lapsen ry tukemaan lasta jää ilman perusopetusta ja lastensuojelua. 3400 vammaista tyttöä ja poika tangossa menettää pääsyn peruskouluihin, kuten koulutukseen, terveyspalveluihin. Ja suurelle todennäköisyydellä nämä olivat mullistuneet heidän elämänsä. Nepalissa, muun muassa Myrmärissä, 16 000 ihmistä, josta valtaosa on naisia, on saanut kehitysyhteistyön avulla mahdollisuus toimintulin hankkimiseen esimerkiksi säästöjä ja lainaryhmiä avulla. Kehitysyhteistyön leikkausten vuoksi tämä uhkaa loppua. Tänään joukkovoima keräämme nimiä pelastamaan kehitysyhteistyön vetomukseen, joka tullaan luovuttamaan kehitysministeri Toivakalle ennen syksy budjettiriihiltä. Niitä, jotka ei ole allekirjoittanut, te, jotka ei ole vielä allekirjoittanut, käykää tänään allekirjoittamaan. Me kaikki haluamme yhteen ja sanomme ei leikkauksille. Suomessa aika paljon kehitysyhteistyössä on puhuttu, mutta yleensä sivutetaan kehitysmaissa. Mutta ei puhuta, miten paljon tässä Suomessa, paljonko työttömyys jää. Paljonko asiantuntijat, jotka tekee kehitysyhteistyö, jää. Totta kai se vaikuttaa perhe-elämään, se vaikuttaa eri järjestöjä, jotka on tällä hetkellä YT-neuvottelussa. Ja mä toivon, että hallitus vähän katsoo eri tavalla, että ei pelkästään vaan, että kehitysmaista asioista siirretään kehitysmaissa, vaan että meille jää iso joukko työttömyys. Ei leikkauksia! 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 Seuraavaksi meille puhuu Niko Ravatti.